Okei, tässä ollaan nyt Euroopan parlamentin vissiin lehdistökeskus vasemmalla, akkreditointisentteri tai jotain vastaavaa. Ja tämä on aika makea paikka täällä, niin pystyy kävelemään ihan parlamenttitalon vieressä, ja missä ei ne aitoja eikä mitään asistettuja vartijoita. Tuossa on nämä jonkaisteinen puisto. Sinne ei näytä olevan julkinen paikka, että siihen kuuluu parlamentin oman työtilaan. Jatketaan kävelyä.